Sandström. Olen koulutukseltani terveydenhoitaja. Työskentelen Finnairina lentoimäntänä tällä hetkellä ja sitten sivutoimisesti myöskin kouluttelen ensiapua. Mä olen nyt lomautuksen aikana työllistynyt tämmöiseen projektiin nimeltä Valmiusjoukkue. Tämä Valmiusjoukkue on semmoinen, oli sellainen koulutus, jossa lomautettuja lentoemäntiä niin sanotusti pikakoulutettiin hoitoalan apukäsiksi. Ja nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että kaikki koulutukset on sitten saatu käytyä läpi. Eli viisi valmiusjoukkuekurssia kaiken kaikkiaan vedettiin ja valmistuneita oli semmoinen reilu 170. Ja tietysti tavoitteena nyt tässä projektissa on se, että nämä ihmiset pääsis työllistymään sinne hoitoalalle ja pääsis sitä kautta sitten töihin. Ja tietenkään tässä nyt ei ole tarkoituksena korvata sairaanhoitajia millään tavalla, vaan tilanteen siihen tullessa niin ne olisi niin apukäsinä siellä hoitoapulaisina sitten hoitokodeissa tai muualla, missä sitten mahdollisesti lisätyövoimaa sitten tarvitaan.